minkälaiset partiot me otetaan. Mietin ja otan ainakin punaisen väriin. Oi hitto, tää on kyllä trashi tää agokki tässä konekiväärissä. Mä ei oikeesti tää ei oo yhtään hyvä tähän. Älä valita. Eihän tää missä se on agokki, vai onko? Ei. Ei joku muu. Tää on kyllä aika MGO. Kova. No, on tää MGOkin aika trashi. Yli kilometri asti ihan hyvin. Mulla oli valitus kesken, sä tulit kesken. Ykkönen pitkäs. Nonni. Mitä sä otetaan nää partiot? Tässä on kaksi kokoa meidän ryhmässä, Lauri ja minä. Kumpi olisi parempi, että yhdessä partiossa yksi KK vai? No, mä suosisin itse sitä. Se on sustakin. Tää on silleen, että Veksi. Ota Miksu siniseen. Ja enkä loput punaiseen. Joo, menkää loput punaiseen. No voi vittu. Mä ajattelin sitä KK-assista. Niinpä näyttää jo. On KK-pari ja jämä. Niin, paitsi et punaisessakin on KK. KK-pari ja jämä. Mitäs jos mä haluaisin olla Varjon kanssa samassa partiossa, jos se tulisi sinisen? No itseasiassa nää menet sitten Phantom tasan. Joo, Varjo menet sinisen. Aijaa. Tuolla itseasiassa, mitenkään meidän ajoneuvo? Tässä nää kaksi. Hyvä ajoneuvo. Tuon kohan tuolla tää kansi. Verdi nappaa meille nopeammin parempi auto. Ei. Vitu. Ykkönen koittaa, ykkönen lähtee kans tuolla, kilo ykköselle. Tuolla, pitäisikö ottaa no niin, kessi, punainen, mikä tonne, suljettu, M2, ei kun hummeri, Tuomas Elita. Yritän. Sininen, tulkaa tähän. Lauri ajaa. Toiseen. Minä vain. Sotkan. Aijahas vittu sitten. Mites, tarvitaanko partiokanavia vai menneekö ihan vaan? Ei varmaan, voitte tätä tehdä jos haluatte, mut pysykää ainakin tää. Mies, no kahtellaan. Mihinkä punaisen piti mennä? Kumme. Ollaan jo. Noni, joko. Mä näen sut. Tarvitaanko me partionjohtajaa siniselle? Ei, jos mä Veksi johtaa. Veksi johtaa. Okei, okay, hyvä. Tarvitsen mä näin jäämistä. Ei varmaan. Stop-merkki on tossa. Kasaa ei katota, mikä vittu se on. On siinä kyllä stop-merkki joo, myös. Jatketaan tänne kasa? Arvossa kasa. Ied-vaara. Ai niin, tossa ne ied-vaara. Aamukasa. Siinä oli stop-kyltti, sen takia me pysähyttiin. Kyllä, tottakai liikennesään, Artsen mainitsi. No niin, nyt punainen homma menee silleen, että mennään eteenpäin suoraan tuon vuoren päälle, mikä on suunnassa 120. Tähystetään sieltä tuonne
kilo 7 kylään ja lähdetään sitten sieltä hyökkäämään sinne. Mä pitää antaa kympille raportti siitä kylän vihollisen vahvuudesta ennen kuin mennään. Saitteko? Saatiin. Noniin, let's go. Saavat kaavaa. Pääsettekö te varmasti tommosella pappa-autolla ylös? Aha. Vihollista edessä 3-2-1, pysäyttäkää. Jalkauttakaa. Tulta. Siellä mä harjanteen tarvitaan vielä yksi. Kymppi. Ykkönen. Minkä mä harjanteen? Tai siis tuolla kaatuessa. Tuottaa hätä 6. Mike 4 vestipuolella oli vihollispartio keskellä tietä. Ollaan eliminoitu ainakin suurin osa niistä. Jatketaan hitaasti eteenpäin kohti kylää jalkautettuna. Joo, jalkauttakaa, jättäkää kuskit autoihin, jatketaan eteenpäin. Tai, joo, tarkistetaan tää alue nyt ensin. Oliko jossain vielä joku yksittäinen taistelija? Joo, tutkitaan se sitten, jos ei näy, niin jatketaan mäen päälle normaalisti. Sininen, mä voin ajaa meidän autoa, jättäkää jalkasi eteenpäin, tarkistakaa se alue. Sininen liikkuu. Punainen. Ottakaa tien oikea puoli ja ettekää yksi kuskiksi, tuokaa auto mukana, saitteko? Sain. Ykkönen saa. Noniin, jälkää laittaa pommi siihen, mutta pitäkää silleen 5 metriä matkaa, että terä äänessä on varmaan pressure plate. Kuitti, verta käy laittaa. Älä kuole. En tietenkään, mä oon pommimies. Me ei ottaa etäisyyttä varmaan. Pakittakaa jo valmiiksi helvetti, jos me räjähän mukaan. Joo, punainen ja sininen otetaan tonne mäen päälle. Siksi aikaa otetaan vähän etäisyyttä. Punainen voi jäädä johonkin tuohon 50 metrin päähän venaamoon. Sittenkin ei tarvi hakea. Joo, tää on IED. Joo, tehdään tästä lähtien silleen, että näkee noita pommeja, niin laitetaan ne vaan, tai disabloidaan ne räjäyttämällä. Joo. Ja jalkautus. Southeastin kylässä liike.
Kymppi. Näyttää tyhjältä. Siellä on siviileitä kans. Jotenkin tuntuu, että tuo auto ei oo kyllä nyt tarpeeksi kauhean. Neljä määrää ja määrää tonne. Parempi olla täysin varma kuin jotenkin ja sinne päin. Missä suunnassa? No siis south east. Toi mäki sieltä tulee siviile. Joko saa räjäyttää tuo IED? Jos ei siinä ole ketään ympärillä, niin räjäytä. Ok, tulta munille. Hienoa työtä. Päästiin kaikkien kylien sähkötkin, meni sähköliinit poikki. Ei, vittuako se minua kiinnostaa. Noniin sininen, nyt kun ollaan scoutattu, niin ajetaan parista metriä eteenpäin ja sit mennään nappaamaan kaikki. Aseistetut. Tulee ainakin tällä hetkellä tien varrella yksi aseistettu. Keskellä kylää siinä on siviili lähellä, auto edessä. Sitten on siinä rakennuksen toisessa kerroksessa joku höähuilee, en näe onko asetettu. Miks kuiti? Joo, sain. Sen takia ei rysitäkään kylää asti, vaan jäädään vähän aikaisemmin. No niin, sininen kyydis. Let's go. Punainen seuratkaa perässä. Punainen seuraa perässä, jahka päässään tuohon mäelle. Tossa on taas vielä IED ilmeisesti. Ainakin roskia. Vihon kaupungin vieressä. Ei näyttäis olevan IED, täällä on vaan roskia. Luit. Tutkitaan nää talot tästä ja jatketaan hitaasti eteenpäin. Verte näkee ainakin, että yksittäinen siviili juoksi mäkeä ylös tuolla sautissa, nyt heitti maihin. En tiedä, mikä on sitten tarkoitus. Tai juoksee itse asiassa useampikin siviilimäelle. Mike nelosen päällä, okei. Me ollaan jo tossa niinku kylän
alulla. Me tultiin tätä tietä pitkin. Punainen, menkää sieltä niin kuin ylämaastosta ja lähestykää pohjoisesta tuota kylää. Saisitteko? Joo. Eli me koukataan niin kuin täältä mäen päältä siihen kylään viereen. Joo. Sininen jääri tulee täältä niin kuin Nordwestistä tietä pitkin. Ok, kuitti. Mä vittu vieläkään nähdä ketään. Onks on. On tuolla joku partsilla seisoo. Kävelee kiinni. Okay. Se on siviili. Tuo on kyllä tosi epäilyttävän näköinen roskakasa, joka menee tässä siviili. Joo, tiedätkö siniselle, tossa on aseistettu kaveri 125 edessä katolla. Mennään vähän lähemmäs ja ammutaan, tässä on aika paljon oksaa edes. Siviili ihan vielä. Ei pysty näkemään sinne niin tukkaa. Teknikaali sitten varmistetaan, että siinä ei ole pommeja. Meidän saada paskahalla, kun toi siviili juoksi tosta nurkan takaa. Saatana huutele siinä. Mikähän toi on niin makoilee? Jaa. Koittaa olla piilossa ja hyppää sieltä pommiin. Jatketaan vaan tulkaa. Joo. Takana toi siviili pistää ryömimään häkymiseen vaan. Aseistettu kaveri, ehkä mahdollinen IED-pommiauto. Tai joku siviili juoksee muuten tänne päin. RJ-maassa. Onko se tajuton vai hengissä? Tajut, siinä se vittu äijä jossa. Äijä eliminoitu kylän edestä. Ehkä mä paikkaan Turussa. Jotenkin helvetin hämärän näköistä, siellä on porukkaa katoilla. Pistän torso. Kattovat meihin päin aika ilikeistä. Punainen ampui se, joka vissiin suoraan. Kattovat meitä silleen, että tuolta ne taas tulee. Varjo, oliks sulla verta? Joo. Nyt kuollut se kaveri joka on. Ei. Joo kai. Laitan morkkua. Herääkö RJ? Joo, herään kaikki kunnossa. Pitäis vaihtaa se yksi kaveri. Se kaveri, joka todennäköisesti ampui teitä, niin se on siinä suoraan niinku teidän eessä makaamaassa siinä talon kulmalla, se on kuollut. Mitä? Putkin. Me punaiset ollaan sen verran hyvässä paikassa, me pystytään antaa teille silmiä täältä. Joo, voitte myös puskea kylään, jos siltä tuntuu. Okei, me vähän tiirailemme. Sitten otetaan johtopäätös siitä. Nyt tehdään sininen silleen, että mennään tuonne Iistin puolelle, tutkitaan se. Se kurittaisi tulla sieltä, niin mennään tosi rauhassa. Auto vaikuttaa tyhjä. Kattokaa kargoja sitten auton alle. Juu, katsottiin tyhjä. Hyvä. Mahdollisesti aseistettu Southeast talossa kakkoskerros. En näe, kun kädet on edessä. Mennätkö tossa katolla vai? Ei kun kakkoskerros, siinä on se. Toi missä veksi nyt on edessä vai? Joo, just se talo. Mennään tarkistaa.
aseella pieni varaus, että ei oo oikeastaan tietoa. Verti näkee vaan, että siellä kakkoskerroksessa yksi äijä on kyykyssä ja kattoo South Eastiin päin. Joo, se pitää just tutkia. Joo, tarkistakaa. Tuleeko se mun kanssa vai meikö yksi? Ykkönen. Te aika lailla South East East kolme siviiliä juoksee meitä kohti itse asiassa. Tää vittu on ne tänne juokse. Tavassa on kolme siviiliä, ei muuta. Kovasti pitkää juosta. Sanotaan, kun nyt pitää iisi, kun joka paikassa paskaa. Joo, ykkönen saa. Ykkösellä ei vielä tappioita tälleen. Selvän tässä. No niin, sit vaan seuraava talo. Punainen tulka kylä. Punainen tulee kylä. Tähän silleen me putsataan Vexin kanssa mieluummin, kun varjo niin, sit on meidän lämäri, niin... Niin, että sit kun te saatte osumaan, niin mä tuun hakemaan. Niin sä tuu hoidat, joo. Kas tää seuraa? Parvekkeella siviili. Joo. Yes. Tyhjän. Meidän kuanti yks hakee ton meidän auton. Joo. Käkää ja punainen kulkee. Saapuu Nordista. Hyvä juttu. Niin täällä on pommi. Punainen tutkitaan. Kuka kontakti? Miksuun osunut. Jostain saa piististä ilmeisesti. Valkoisella saa mulla miksu tällä hetkellä nyt heikistä. East. Lähellä. Punainen, teidän 10 pitää kutsuta se varo RJ. Saatteko? Savusta Eastiin 10 metriä. Paikka itteeni. Kymppi amputan kaveri, se oli se ihan vieressä, savus. Hän on kuollu. Kuutti, hyvä, kiitos. Punainen tulka tänne sisällä. RJ luokse saltti. Sataan tää compound. Jee. Tarvitsi sulla märi? Mä tuon elastikkiin päähän ja... Montas morfiini tässä sai antaa ennen kuin lähtee henkikotaan tähän Amerikkaan? Riippuu vähän. Saattaa taju lähteä jo yhdestäkin. Jos alkaa sydän tykyttää tai tuntuu, että pulssi tippuu ihan vitusti, sit pitää korjata jollain epillä tai morfiinilla. Joo. Joo, ei sun nyt vähän verenpaine laskenut, mutta tässä olla ok. Joo, mä iskettelin ne morfiini. Eikä nyt morfiini, että saa medikaalissa kannata käyttää, jos ei ole kovia kipuja, niin... Muuta se aiheuttaa sitä, että pulssi hidastuu. No, annetaan sitten pulssin, niin kuin valkoisen kehyksenä sykkiä sitten. No, jos se on ihan pieni vain, niin sitten sitä morfiinia ei tarvitse. Punainen tutkitaan. Toi South East compoundi ja lähettäkää joku hakee sitä teidän autoa, sitten jatketaan eteenpäin seuraava kylä. No niin, ryhmän turhi jätkä lähtee hakemaan. Sininen, oliks tota meidän auto täs jossa lähellä tuota? Se on edelleen siellä mihin me parkkeerattiin se. No, RJ voi lähteä hakemaan. No jos mä punainen heittää mut sinne autolle, niin... No. Kyllä se niinkin käy, tuossa tän. Tosta tiestä oikeelle ja 200 metriä. Veksi, tota ei oo putsattu vielä tota rakennusta. Jaa, kato, fäffi.
ihan putsaamassa. Joo. Mihin ne kolossa noita vihollisia kyllä? Eikö kohdannut tonne näköjään ovinaan? Okei, se on putsattu siis. Joo, punainen on kattunut. Ne on tyhjä. Punainen, mitäs tuo vika compoundi? Onks putsattu? Ai niin, on vittu se. No, ei oo kiire. Tiedoks kaikille muuten, seuraava kylä sit tulee olemaan varmaan aika helvettiä. Siellä on oletettavasti paljon porukkaa, joten yritetään nyt vähän roiskia niitä kattokavereita tuon vuoren päältä, että tuovat katreiserit sisään. KK:lla on hemmetin hyvät optiikat, me voidaan tukea kyllä kaukaa aika hyvin. No niin, sit kun on vika kompaari putsattu, niin... Joo, mä voin ajaa. Niin sitten tota... Lähetään eteenpäin. Sinne hau. Sininen kyydissä. Mikä tässä on varjo normaali syke paine? Siis ei syke vaan paine. Joku 70. Joo, onko putsattu? Joo, pieni hetki vähän epäilyttää nää siviilikuvuksen ikävästi kohdat. Onko niillä reppuja selässä? Ei. Okei, jos niille ei luotti liiviä tai mitään sellaista, niin tee niillä sit pommii tai reppuu. Lähtiä kyytiin jatkaan. Kymppi ykkönen. On vai ihan vitun shady meininki tuossa. Ykkönen teottaa, ykkönen on putsannut nyt kilo 7 kylään. Ja jatketaan jonnekin Mike 7 suunnille. Joku meni kiltisti ajaa. Tutkimaan tota kilo 9 aluetta ennen kuin mennään. No niin, onko kaikki kyydissä? Joo, mennään. Sitten edetään varovaisuudella, että jos tulee IED vastaan, niin me taas lojetaan. Joo, tai ryhmä. Mun mielestä ihan järkevää, että kärjessä olevassa autossa on... Tykkään räjäytellä asioita, minä hoidan. Joo. Kyllä, ja ryhmäjohtaja vielä. Joo, joo, kyllä. Okei, seuraavat. 100 metriä ajan puhdasta. Joo, mennään vielä seuraavaan myppylän päälle, tästä ei mennä niin hyvin. Toi voi olla mikään mukaan kuin pommirekka. Minä aistin sen minun kiveksissä. Nyt huolestuttaa jo pahasti. Ja jalkautustaan.
oli se JV-partio suoraan saunissa. No joo, RJ näkee, ei avata vielä tulta, katsellaan jos täällä olisi lähempänä yksittäisiä kontakteja. Se on 5220 talon edessä vartija vihollisessa tilassa. Joo, hei, ja mahdollinen IED-pommireppu myöskin. Joo, laittakaa piikille nyt porukkaa. Punainen voisi vaikka hoitaa sen ryhmän, mikä tuolla tiellä juoksee. Sininen voisi etsiä näitä yksittäisiä kavereita. Kuitti. Älkää ampuko vielä, mä annan kympylle raportin ja sitten ruvetaan räiskiin. Mikä se talo edessä kontakti oli? Mä, mulla ei visuaali siihen. Älä nyt mitään hyviä kokoa. 220 South... Oota. Southwest. Joo, tuolla Southwestista ja toisella puolella talo edes kaksi ukkoa. Joo, 220, siellä on myös toisessa kerroksessa parvella yksi tyyppi. Joo, vihollisen sillä ryhmällä on kans RPG. Ja tuli auki. Hyvä työtä, tossa on vielä lähempänä norttipuolella kylää on yksittäisiä katolla. Jostain Southwestista ammutaan. Noni, nyt otetaan kaikki vähän eteenpäin. Ja että nähdään koko kylä. Ja tuolla on vielä yksi ponen. Punainen, teidän vuoro. Hyökätkää tonne kylään sitten, kun ette enää näe ketään. Sininen jääkää tukea. Aikunat tarkasti siellä näkyy aina. Näin ikään. Vielä jostakin ampuu Southwest. Joku pikku Hitleri ampuu jostakin pienestä ikkunasta. Yeah.
sotken tiedät suohon kohta. Kuka kaatu? Verne. No vittu. Lauri ottaa punaisen ryhmän haltuunsa. Mistä se ampu? Tosta katolta yksinäinen tuo... sinkamies. Joo, koitti. Hoidettu varmaan. Sininen lähetään kanssa eteenpäin, punainen ei pärjää muut. Sininen liikkuu. Miksi voi käydä tarkastaa? Käydään kattoo. Mulla on Varjo, se kunnas. Onks kaikki ok? Tos Varjo meidän medikki, niin eikö sillä epi? Varjo on autossa, pelkää paikalla, ei reagoi mihinkään. Hän on mahdollisesti virtuaalishokissa. Okei, no jatketaan sitten eteenpäin. Toivottavasti Lauri ei... sohda. Se joo, että jos laittaa morfiini, niin joo, medikaalissa menee verenpaine alas, niin ei kannata laittaa hirveästi. Ja jos laittaa, niin pitäisi laittaa mahdollisesti aina epi päälle murkun. Ymmärrätte. Joo. Joo, täällä on lisää näissä rakennuksissa, tossa 90 talossa on varmaan kuin 3 äijää, kattokaa tarkasti. Lauri ei ilmeisesti pysty myöskään juoksemaan, niin mä oon siellä vähän hitaampi kaveri nyt. Lauri sisällä ilmeisesti ammuttiin.
Heittäkää granuja. Räkää tänne rakennukseen heittäkää. Joo, ettekää sit kuotto varmoja, et siellä ei oo, siellä on vihollista. Veksiä sisällä. Taari, höyttäkää granaatteja. Veksiä, äläkää please. Ammuin vihollista. Katsotaan se rekka, jos pystytään. Joo, otan tätä että. Siellä voi olla jossain kuin tutut toi talo tossa. Tulkaa ahmetin miehet tappelemaan. Onks Fantomi jossain täällä? RJ vissi ei tippunut. Saatko sä tapettua se? Ens kun ollaan tyhjennetty nää kampaat tästä, niin otetaan kasaan ja katsotaan missä se pikkaradioidetta. Joo, me ollaan Fantomin tässä lähellä ja se on varmaan ehkä täällä jossain se RJ. Joo, se on tässä. Sain sen ehkä. RJ on tossa nuortissa, tossa toi pikku talo, niin se on siinä pohjassa. Menikö se tän talon sisään ja se tarjii? Mä saan tästä parveltä. Joo, se meni siihen talon sisään, mutta ei näköjään tullu ulos enää. Vielä millä kerros varmaan. Kuu, tyhjennä tää talo. Visuaali. Se on täällä näin. Tulkaa mun ääntä kohti, täällä on RJ. Juu. Jos pääseekö tästä alas mistä? Joo, siitä vaan. Vähän menee jala. Ei edes mene. Tarmo katsoi nyt sanoa. On kyllä kunto loppu. Mikäs me oltiin? Ykkönen vai kakko? Ykkönen. Ykkönen. Täältä saa tiikareit sitten, jos joku haluaa. Jos olisi jotain, mitä pystyis ottaa jalkaan, mulla on ihan jalka kaikki. Kympi ykkö. Voidaan amputoida sut, Lauri. Ykkösen RJ on kuollut, me ollaan tällä hetkellä kilo 9 kylässä tyhjentämisessä. Sanoit, että tarvittais medikaaliapua. Kuitti. Millä? Onko vielä yhtää medikaaliapua, että on mahdollista saada? Tarvitsetko sun täältä? Tarvii, no. Lauri. Ilmoita, että meillä on oma lämäri lamaannuttavassa tilassa, eli suluissa Idle. Ollu jo varmaan 10 minuuttia, niin. Kaakkonen ykkö. Et loppuu pandeket kesken. Mä ootan. Ykkö. Onko mahdollista saada kakkosen lämäriä tänne kilo 9? Auttamaan. Meidän oma lämäri on tällä hetkellä jossain. Tulkaa auttaa tän. Tää tarvitaan pikkusen lääkintäapua. No niin, Lauri suojaa, mä hoidan. Se on jossain virtuaalisukissa. Eli appissa. Pysähy hei, pysähy. Pysähy. No semmonen juttu, että lämäriä ei ole saatavilla. Voi paska, varmaanpa on varastunut jatkaa tutki tätä kylää. Joo, no niin, mitä uudelti kuin mua täällä? Sut on Marjo! Juu. Raha, se auto tänne ja tuu vähän niinku hoitamaan muutamia miehiä täällä. Mikä on täällä? Kylään, mars, mars. Me ollaan tässä kylän pohjoispäädyssä. Meitä on kaatunut nyt RJ ja vähän muitakin.
Punaisten partion johtaja. Tätä, onks tätä katsottu vai? Ei, Vek. Ei. Tota ei oo katsottu, ei katso takaa katsottu. Mä oskuvan taiteen tän rekan täältä alas. Alemman kerroksen mä katsottu. Jos sinut tosi jyrkkää varaa. Ollaan sun sautti puolella 100. Tää menikin hyvin. Lauri menee ihan kohta juttumaksi, tuntuu siltä, että kohta alkaa veri loppumaan. No, vuodatko sä? No en bleedaa, mut mulla. Ykkönen. Kaksi kaatunutta, nykyinen vahvuus 1+4. Kuka tarvii mitään? Kaikki tarvii vissiin verta, mä ainakin tarvitsen. Miksi on ihan kunnossa? Paikkaillaan ja syhintään. Niin se auto on, mä käyn vähän rearmaa. Kunnossa on molemmat vähän. Kattokaa, ettei ole mitään kiristys sitä, että tuota vitu kättiä enää kiinnosta tappaa teidät muuten. Siis jos ette vuoda, niin te ette tarvi sitä enää. Hei, mä halusin sen toisen auton, kun siellä olisi laatikoita mulle. Se on siellä ylhäällä. Niin, se on ylhäällä. Sulle tulee verta, älä liiku. Odota. Nyt tuli kympiltä semmonen käsky, että meidän pitää laittaa ruumit pussiin meidän kaatuneen. Joo. Meidän kaatuneesta. Okei. Okay. Niistä mäkin mietin, ei täällä ollut. Niin, niitä ei nyt saada olla. Ei ainakaan sitä, mitä mä muistan. Aika se ei ainakaan ole. Kymppi ykkönen. Meillä ei ole yhtään ruumikkuussa. Selvitään toi pressi tosta hummerista ja tehdään siitä ruumi. Puhutti. Koko kylä ei ole vielä turvallinen. Pohjoispäät on turvassa. Anto vielä löytää rinja. Toinen potilas. Se linkkäs toinen. Nyt menee kyllä roolipelaaminen seuraavalle tasolle. Miten sä voit sanoa, että pohjois on turvallinen, kun totakaan esimerkiksi ei oo putsattu? Mä käyn putsaan. Aivan tännehän se muuten kuoli. Tyhjää. En kommentoi. Sanottiin kuulemma, että pohjoinen on tyhjä, niin mä nyt sit varmistin. Mut hei, no, tässä on tää compoundi putsaamatta. Katsotaan nyt nää. Joo. Tätä on kymppi tulos, ei tapahtunut. Eikä sinne, sinne kuoli joku. Tyhjä. Aina mä menen nyt edellä, kun sä oot RJ. No. Kaikki täällä on yhtä RJ. Mulla on vaan reppu. Tyhjä. Päästin sulle pyhäntä. Tyhjä. No me huitaus sit tilanteen. Kohtellaan sitä kilon saapumista. Oliks toi putsattu? Tuolla vihollisen ulkopuolella. Mä oon... kaikki ihan paskana. Yks Lauri kävelemään vielä. Miltä edelleen? Kuka tulee nyt kaveriksi putsaa tätä? Jos siinä vieressä on vielä joku rakennus, mitä ei oo katsottu, niin kattokaa vaan läpi. Mä käyn nyt yksin kattoo tän rakennus. Se rakennus, mihin sä menit, on katsottu jo. Kuitti. Missä se Verden ruumis muuten? Se on tuolla rinteellä. Kuitti. Saaks sitä ruumista raahattu?
Mä vaan käydä hakemassa. Yes. Lauri pyytää lupaa käydä kattoo se uraliinit loppuun. Joo, tai joku kaveri mukaan. Otan ton mun punaisen parin sitten, kun saadaan kuntoon. Joo, menee vielä hetki. Olisiko Miksu käydä hakea se toiseen autoon, mä ajan sit sen siihen verden viereen ja lastaan sen siihen autoon. Juu, haetaan vaan. Näillä vihollisilla olla jotain interiä muuten. Ei tietoa. Olette kattanut se Uralin sieltä, niin tossa on toi iso rakennusriisteyksys, kun te kanssa seuraat. Totta tyhjy. Joo, me tarkastellaan tässä taloja samaan aikaan, kun mennään siihen Uralille. Miksi sun ajanut tähän Verden ruumiin vierelle? Meidän auton viereen, tuolta on kumi tulossa.
Mitäs näitä ruumiita kannetaan, kun ei tää pysty tehdä mitään? Tulee bodybagien kanssa sinne hoitamaan tämä ongelma. Kuitti Verden ruumis on teistä East North East, Timo on täällä ylhäällä auton vieressä. Sinisen savu. Eiku tää onkin valko. Punainen tiedottaa, iso rakennus tyhjä. Ja sitä vierestä oleva kompani on tyhjä. Kuulit, että on kattokaa nyt niitä kaikkia rakennuksia siitä ympäri, että me ollaan vielä näiden ruumiiden kanssa täällä. Ja se toisen auton voi pitää se toisen ruumiin lähelle, ettei tarvii raata sitä tältä kuoren huipulta käsi. Isolta rakennukselta sautti ja sautti istuvalta rakennuksesta on kaikki sitä tarkistamattomia. Southwest. Punainen kontaktissa. Tyhjennettiin taloja. Tipuin katolta. Hienoa. Tää on tyhjä. Hyvä varjo. Sain sen videolle. Vittu ku saat. Kaikki kaatuneet vastattu. Et nöyryytä mua. Okei, mä nyt vaan poistun hiljaisesti takavasemmalla. Asemmalta ikkunasta mä tapoin sen. Missä se vihollinen oikein on siellä? Tapettu. Täällä on savu lähellä. No jos jos ollaan morkko, niin heittäkää. Varjo tuhoita Lauri eka.
mä suojan. Mulla menee ihan pitun kauan, että mä saan paikattu itteni, niin lyökkää siihen kiristys sitä tornikuet kiinni, että se ei vuoda ja paikatkaan ne ohi ei saa laitettua. Mä laitan tornikuet, aah se laitan tukea. Mä katson taas vielä, että mitä. Missä kohti se oli se viime kaatunut? Valkoisesta savusta norttiin 20 metriä. Tos noin. Mitä se ammuu? Mitä? Vieraiset rakennukset tyhjät. Sitten täältä molemmat. Tosta. Tosta ainakin sisältä mä sahasin sinne. Mä en tiedä yhtään. Se lopetti ampumisen, kun mä sahasin. Mä en oo vielä putsausta rakennusta. Tää pitäis putsaa. Aa, oh, eiks toi oo tyhjä? Ei, putsataan nyt, mä menen. Kuulitko, mene vaan sisään, kun me on pätkä. Alakerrassa yks tuolla pihalle. Alakerta tyhjä. Yläkerta tyhjä, meen parvekkeelle. Parveke tyhjä. Tyhjä. Kehtasitkin yrittää kuolla, Jukko tuli käskyä, että nyt ei kuolla. Merkele. Oliks tää putsattu? On, kaikki nää. Aha, no niin. Entäs toi viimeinen? Tulee yllätys. Entä toi viimeinen? On. Tiedetään, että kuka askee ensi kerralla tusina ei vettä respassa housuja sit meidän vieressä. Viimeinen bodypacki on sen kympin auton vieressä, mutta se ruumis ei mahdu sinne kyytiin enää, se on auto on liian täynnä kaikkea muuta, käyn hakea toisen auton siihen. Luokki voi näkää meidän autoja. Niin, viimeiset kaatuneet lastattu autoihin. Kakkonen ei nyt jostain syystä vastaa ainakaan pitkässä. Saattaa olla vuorikas. Nyt se huutelee topiksi. Tässä vaiheessa selvä. Tullaan varikohta hakeessa. Auto nortissa. Okay. Mä oon tässä jo tulossa autolla teidän luo. Oma. Pari. Kakkonen kymppi. Immonen sitten admin Zeus, niin muistakaa, että se voi tulla ne yllätyksen kanssa. Jos se öljykerros on selvä, niin otetaan tässä vaiheessa koko joukkue RTB, eli
takaa RJ:n ruumis mukaan ja palataan poppi. Soit. Onko Lauri tässä? Kyllä. Mennään varmaan kaikilla auto. Jes, ja ykkönen sit samaa RP tässä ois. Ykkönen. Mä voin ottaa tänne auto. Ykkönen. Immonen perkele! Sieltä se yllätys tuli. Se on muuten immonen. Se on muuten immonen. En tiiä. Onko toi naatti vai savu? Se ei savu. Käännän kattomassa sille. Menen sisään. Tulee northeast puolelta. Meni alakerta. Tää on ulkona northeast puolelta. No se pääs alakerrasta ulos. Ampukaa, tappakaa, murhatkaa. Ryhmä irti nyt Southwestin takas autoille. Lauri haavoittuneena. Kävele. Ja Kyppi vahtii niitä autojen suunnalla, että sulla on kaikki selvä. Meillä on visuaalia siihen viholliseen ollenkaan. Päästä karkkuun. Jäljellä olevat kyllä, meitä on kolme. Lähdetään. Onko kaikki kyydissä? Miksi on vielä perässä? Mä oon tässä kympin takana.
Tuossa on tiellä joku mahdollinen IED, varokaa sitä. Joo, kympille tiedoks myös. S10, oisko se sitä maaston kaksi? Ykkönen ei alkaa ottanut tukikohtaa. Toivottavasti se kakkosta ei enää kovin lähteä etsimään. Kakkonen kympi lyhyessä, kuuluuko? Lauri, sulla on pitkä, niin ota become leader. Kakkonen kynteen lyhyessä, kuuluuko? Kakkonen kymppi, kuuluuko? Joo. Kakkonen is dead. Sitten se vähän vaikuttaa. Ne oli RI kaatunut siellä öljykeitoilla ja sitten vielä niin kuin sanoin, että puhistakaa loppuun ja nyt ei sitten niistä kuulu. Voi olla, että ei ole yhteyttä, kun se on aika pitkä matka. Ne on kaikilla lyhyet, ne ei ole saanut pitkää, ne ei kuule sun lähetystä. Tai se kuulee, tänne voi olla, että ne kuulee sut, mutta me ei kuulla niitä, kun ne tulee lyhyestä, eli meidän pitäisi mennä lähemmäs sinne. Mulle tulee viesti, että yksi mies vielä behind enemy lines. Okay. Mä voin ottaa tosta auton lähteä etsimään niitä. Joo, no siinä tapauksessa otetaan ylipäätään tästä niinku auto ja lähdetään sillä. Meitä on pissiin mennyt. Mä en pysty muuta kävelemään, mulla on jalat paskana. Kato miten toi varjo kävelee. Oi raukka. Viimeinen havainto niistä on tosiaan siellä öljy täällä oli ajetaan tuonne kilo kolmoselle. Siinä kilo ykkösen, kilo kakkosen välissä on sitten IED. Eli kannattaa siinä ajaa sitä pois tieltä. Mikäli kepsit sallii, niin voi tehdä kokonaan kamauston kautta. Pestiin. Kuuluu. Rescue is on the way. Kakkonen ykkönen tiedottaa, rescue is on the way. I load siihen. Jaa, ok. Tajat meidät kiveemmä, kun ollaan kaikki.